Lapissa on pieni kylä nimeltään Ruopsa. Kauan sitten isoisän isäni Oskari Soppela tuli Ruopsaan ja rakensi sinne talon nimeltään Heimola. Hän nai Eriikan ja heille syntyi 6 tytärtä ja 4 poikaa. Yksi tyttäristä oli nimeltään Helvi. Helville syntyi poika, Kari. Kari on isäni. Hän kasvoi Heimolassa suuren perheen keskellä. Yksi mummoni Helvin veljistä oli nimeltään Eero. Myös hän asui perheineen ajoittain Heimolassa. Heidän poikansa Pekka oli samanikäinen kuin minä. Minulla ei ole yhtään lapsuuden muistoa Heimolasta. Nykyään talo on hylättynä. En tuntenut mummoani kovin hyvin. Löysin Helvin vanhat kirjeet ja valokuvat vuonna 1996 pahvilaatikosta varastosta. Luin kirjeet moneen kertaan. Löysin Heimolan ja sukuni, joka oli asunut siellä. Muistan Helvin vanhana akkana, joka ei piitannut ulkonäöstään ja yhteiskunnan normeista. Sätkä sauhusi ja sana oli hallussa. Helvi hurmasi, piruili ja piikitteli. Mummo oli sairaseläkkeellä ja varsinainen kyläluuta. Helvi kuoli sydänkohtaukseen vuonna 1989. Hänen kuolemansa oli isälleni helpotus. Hei Sanna, täällä on lensi. Joo, on tosi. No niin, otappa tuosta. Coca-Cola. Se on Coca-Cola. Tämä on limsa. Yrittää muistella laulumme sanoja. Hiipikää hiljaa, pojat kuiskaa sanoa. Tuossa studiossa kuvataan parhaillaan jouluohjelmaa. Hei, katso äiti. Joo. Kumpa minäkin saisin soittaa torvea, kun ajattelin sen. Minä olen Kikka. Löysin kirjeistä toisen Helvin. Hän oli rakastunut ulkomaalaisen miehen, kuten minäkin. Ajat olivat toiset. Silloin oli Suomessa sota. Suomi liittoutui Saksan kanssa vuonna 1941 Neuvostoliittoa vastaan. Helvi työskenteli siskonsa Tyynen kanssa saksalaisessa komppaniassa Rovaniemellä. Siskot olivat kukkaan puhjenneita nuoria naisia. Ensimmäistä kertaa pois kotoa. Helvi rakastui.
Helvillä on tuo viiniläinen hellu silloin. Ja sitten tuo keskellä oleva akka oli pohjaovissa silloin tarjoilijana ja minä olin silloin teräksellä myyjänä ja minun hellu on siinä takana. Joo. Helvillä tuo viiniläinen komennettiin täältä Petsamon rintamalle sitten ja Helvi oli tuohon kyllä rakastunut tuohon Kortnaakelin Franzin kovasti. Franz lähetettiin Petsamoon ja Helvi odotti häntä takaisin. Saksa hävisi sodan ja sitten myös Suomi hävisi sodan. Neuvostoliitto määräsi Suomen ajavan saksalaiset sotilaat pois maasta 2 viikossa. Saksasta ja Suomesta tuli vihollisia yhdessä yössä. Rovaniemi tuhoutui ja Helvi katosi. Kukaan ei tiennyt, mitä hänelle tapahtui. Oliko hän elossa vai kuollut? Minä uskon Helvin lähteneen etsimään Franzia pohjoisesta. Kukaan ei koskaan saanut selville, mitä tällä matkalla tapahtui. Helvi tuli raskaaksi. Hän ajautui yli maitten ja merten vieraaseen maahan. Hampurissa Kari on syntynyt 45 heinäkuun 4. päivä. Ja Helvi on tullut tänne sitten lokakuussa 47 sieltä. 3 vuotta se on sillä tiellään ollut siellä. Mutta Helvillä ei ollut täällä, ei se ollut yleinen nainen. Helvi löysi Hampurista ystävän, Marie Seemannin, joka antoi heille suojan. Marie hoiti Karia ja kiintyi tähän kuin omaan poikansa. Hän kutsui Karia Peter. Helvi puti koti-ikävää ja päätti palata takaisin Suomeen. En minä tiedä sitä, kuka se on polkenut tuon Karin. En tiedä, kuka se Karin isä on. En minä tiedä yhtään siitä. Marie Helville. Hampuri, tammikuu 1948. Hyvä Helvi. Kuinka te voitte siellä? Olet varmasti onnellinen ollessasi kotona. Koti on paikoista parhain, eikö vain? Me voimme täällä hyvin, lukuun ottamatta nälkää. Meillä on aina liian vähän ruokaa, kuten tiedät. Sinä ainakin saat siellä syödä, niinhän Helvi. Hampuri, maaliskuu 1948. Hyvä Helvi. Sinä kirjoitat, että voisit lähettää meille paketin. Se olisi niin ystävällistä, mutta ainoastaan, jos sinulla on ylimääräistä itselläsi. Elämämme on täällä aivan kamalaa. Hampuri, huhtikuu 1948. Hyvä Helvi. Olen odottanut sinulta kirjettä, mutta en ole kuullut sanaakaan. Olemme todella huolissamme. Haluaisimme tietää, oletko terveenä ja miten pikku Peterimme voi.
Hampuri, kesäkuu 1948. Hyvä helvi. Vihdoinkin täällä on taas kaikkea saatavilla. Hedelmiä ja vihanneksia, laseja ja lautasia. Olemme peräti saaneet kuponkeja ostaaksemme kenkiä ja vaatteita. Mutta nyt sinusta, hyvä helvi. Olimme niin iloisia, kun kuulimme meidän pienen Peterin voivan hyvin, mutta olimme niin huolissamme sinusta ja sairaudestasi. Ethän sinä voi kuolla näin pian. Niin, olisi ollut mukavaa, jos olisit jäänyt tänne, mutta eikö koti ole kuitenkin aina koti? Olisit ikävöinyt Suomea täällä. Hampuri, heinäkuu 1948. Hyvä helvi. Sain kirjeesi eilen ja olin niin yllättynyt, kuinka sairas olet ollut. Annathan anteeksi tietämättömyyteni. Voin vain kuvitella, kuinka mielellään söisit omenan. Otan postista selvää, voinko lähettää sinulle jotakin. Hampuri, marraskuu 1948. Hyvä helviä Peter. Olimme niin onnellisia, kun saimme teiltä uutisia. Pelkäsimme jo sinun kuolleen. Sinulla on varmasti ollut lavantauti, kun kirjoitat, että kaikki hiuksesi ovat pudonneet. Älä murehdi. Kyllä tukka uudelleen kasvaa ja löydät helposti itsellesi miehen. Hampuri, joulukuu 1948. Hyvä helvi. Miten pikku Peter voi? Minusta oli niin vaikea päästää hänet menemään. Hän oli kuin oma lapseni. Ehkäpä me jonakin päivänä tapamme uudelleen. Hampuri, toukokuu 1965. Hyvä helvi. Meistä oli niin ihana nähdä Kari Peteristä kuvia. En olisi koskaan uskonut hänen jo menneen naimisiin. Muistoissani hän on edelleen vain pikkuinen poika. Terve. Terve. No. Me ollaan niin odotettu, ettei tässä päässä. Ilari menee piiloon. Ei se tulekaan mukaan. Mulla on ensimmäinen muistikuva, että oli hyvin säkkipimeä ja yöllä minä heräsin semmoiseen kaameaan olotilaan, kun oli täysin säkkipimiä ja ei mitään. Ei ääniä, ei mitään ja itki aivan hillittömästi siinä pimiässä. Ja tuntui, että tulee maailmanloppu. Se on ensimmäinen muistikuva. Ja sen on täytynyt olla niitä ihan ensimmäisiä öitä. Se on muutos ollut melkoinen, kun on tullut sieltä ulkomailta tänne. Yleisesti tiedetään, että isäni on puoleksi saksalainen, mutta kukaan ei siitä enää puhu. Hän pitää sähköliikettä äitini kanssa Kemijärvellä. Mutta nämä on vähän niin kuin tämmöisiä kaupan terälehtiä. Nämä tämmöiset värikkäät. Kyllä. Noin.
Näin. Heidän suunnitelmissaan on myydä liike muutaman vuoden kuluttua ja viettää eläkepäiviään Ruopsassa. Eeva Ruopsa on asunut ikänsä Ruopsassa. Hän muistaa hyvin Helvin. Millainen se Helvi oli sinun silmissä? Ja? Millainen se Helvi oli sinun silmissä? Tai tunsitko sitä Helviä ollenkaan? Kun minä en ole sitä tuntenut. Niin, kyllä. Mukaan. Meillä on sitten mukaan. Olen kuullut kerrottavaa, että Eero oli kantanut sitten minut tänne kotiin. Ja häntä sanottiin Erkkiksi, mutta hänen oikea nimi oli Eero Mikael. Hän oli muuten lapsista nuorin, Oskarin ja Riikan lapsista. Kaikki järki oli kasautunut mummulle, Riikalle, ja kaikki tunne oli Oskarille kasautunut. Niin se on tästä. Tuleeko se silmi? Kohta päästä. Mennäänpäs katsomaan. Siinä. Pääsetkö sisään? Täällä on niin pienet ovet. Tule ukikaan. Täällä on tämmönen vanha talo. Tästä me mennään porstuasta pirtti. Katoppako täällä. Vaikka mitä tavaraa. Siinä on iso poronsarvikki tuossa. Ootko sä nähnyt poronsarvikki? Niin. Tämmönen. Siinä oli ruokapöytä tuossa ja tuossa oli ukin sänky. Minun ukin sänky oli siinä. Tuolla mummon sänky. Täällä. Tulepas katto. Mummon sänky siinä. Siinä se mummo eli ja asusteli. Tässä oli meidän astiaiden alta. Niin. Onko meillä mukaan? Mennään. Kyllä me lähdetään kohta se ehkä torille. Lähetään, joo. Katoppas. Kari on ollut aina vain
soppelaisten mielestä vain Termaani. No. Sanotaan näin jälkeenpäin, että minusta ehkä äiti teki suuren virheen siinä, kun hän tuli pois sieltä. Siitä alkoi hänen henkilökohtainen alamäki, kun hän tuli tänne. Siinä oli syyllisyyden tunteita, koska yhteiskunta oli puritaaninen siinä vaiheessa vielä, että aviotonta lasta ei sinällänsä hyväksytty. Ja sitten siinä oli tupla murheet, kun se oli vielä maan polttaneille tehty se poika ja sillä tavalla, että ei se mitään helppoa ollut. Kyllä minäkin sitä kuulin pienenä. Siis silloin kun tuli tiukka paikka, niin sätittiin nimillä. Ukkikin sättiin lempeästi. Se oli kaikista lempein sättiminen ukki. Tämä ukki kun oikein suuttui, niin se sanoi, että senkin saksmanni. Minä olen tutustunut Ruopsaan vasta viime vuosina. Muutin pois Suomesta vuonna 1991. 10 vuotta on kulunut, mutta päivääkään ei ole mennyt ilman vieraantumisen tunnetta. On kuin asuisin 2 maan välissä, en enää kotona siellä tai täällä. En osaa sanoa, mitä erityisesti ikävöin Suomesta, mutta Ruopsa edustaa kaikkea sitä, minkä olen taakseni jättänyt. Hei Pekka! Yksikö sinä olet tuolla? Minäkö? Niin. Olen. Nyt tällä hetkellä. Se lapsi? No meidän äiti luon. Joo. Ne tulee huomenna. Kansi joukotta kyllä. Ulos vai? No. Oi hellän pumala. Monta pentua? 2. Mene sinne. 3 pois. Pekka oli minun ikäinen. Meillä oli vain viikon ikäero. Olemme kuulemma maanneet vauvoina samassa kehdossa. Kävimme eri kouluja nuorina. Tutustuin Pekkaan paremmin viime vuosina. Me olimme naapureita Ruopsassa. Asuimme molemmat tahoillamme ja ravasimme akselia Nuorgam, Ruopsa, Amsterdam. Pekka porojensa takia, minä koti-ikäväni. Pekka oli toistaiseksi sukumme viimeinen poromies. Ihailin hänen maailmansa, mikä oli niin erilainen omastani. Olimme sopineet menevämme poroerotukseen seuraavana kesänä. Sinne asti emme päässeet koskaan. Pekka kuoli oman käden kautta pihallaan tammikuussa vuonna 2000. Tänäänkö? Tänäänkö? Niin. No pitää sinun rauhoittua. Hautajaisyönä ajoin hänen talonsa ohi Ruopsassa. Oli säkki pimeä. Kirkas halogeenilamppu paloi ulkona, valaisten jokaisen yksityiskohdan. Säikähdin ja järkytyn, kun näin kaikki hänen tavaransa levällään pihalla. Moottorikelkan, kintaat sen päällä, haalarit roikkuivat kuistilla. Näytti siltä, kuin jokin olisi Pekan keskeyttänyt, aivan kuin hän olisi vain jossakin käymässä. Sen sijaan hänet oli kuopattu ja haudattu. Seuraavana päivänä kaikki oli siivottu ja uusi lumi peitti kaiken alleen.
Emme ole kovin puhuneet isäni suvusta ja sen kohtaloista. Olen aina tietänyt isäni taustan, mutta en ole koskaan tunnistanut sen synkkyyttä. Kirjeet aukaisivat sen minulle. Vein isäni Heimolaan, missä hän kohtasi uudelleen lapsuutensa ja kertoi siitä minulle. Talo oli muistoja täynnä. Keskustelumme kesti 6 tuntia ja mitään ei jäänyt sanomatta. Isäni muuttui joskus pieneksi pojaksi kertoessaan tarinoitaan. Helvin surullinen kohtalo oli vain yksi monista. Kuolema oli usein läsnä keskusteluissamme. Pekan kuolema niistä tuoreimmillaan. Joo, se oli äitille tuli semmoinen hetki, se kerran suuttui mulle, minä olin tehnyt pahaa jotakin. En muista mitään. Mutta se hermostui minuun niin helvetisti, että kirveä otti ja ajatti minua. Tuossa meni aita vähän viistoon tuossa pellon laidalla ja se lähti tuolta maantieltä ajattamaan minua. Ja minä olin aivan paniikissa ja pakokauhun vallassa ja juostiin tuosta semmoinen muutama 10 metriä. Minä pääsin luiskahtamaan sitten aidan alta pois ja se ei sopinut siitä. Ja pääsin tänne jonnekin pakoon, ehkä mummon turvaan tai jotain semmoista. Se oli tosi vakava tilanne. Semmoista sattui. Kyllä. Sekin kuuluu elämään. Semmoinen. Että se oli samana syksynä aikaisemmassa vaiheessa, kun äiti joutui sinne piirimielisairaalaan. Mistä hän masentui? Siis hän masentui siitä omasta olotilasta, että ilmeisesti hänellä oli syyllisyyden tunnetta, minusta turhaakin siinä mielessä. Mutta en tiedä sitten, en minä tunne hänen aivoituksia, mutta että kun ei lähtenyt se elämä rullaamaan. Ei onnistunut miesystävät, ne oli semmoisia juoppoja retaleita ja eihän niin sanotut kunnon miehet langenneelle naiselle, niin eihän ne varmaan niin kuin miehiä oli vähän, kun sota oli vienyt miehet. Se on yksi fakta, suomalaiset miehet. Ja kyllä minä käsittäisin, että hän oli niin sanotun huonon naisen maineessa. Mitä se absoluuttisesti sitten on, niin sitä ei osaa sanoa. No kuka sä luulet, että se on isä? En luule enkä mitään, en tiedä oikeastaan. Ja minulle on sillä lailla käynyt se melkein tarpeettomaksi. Mulla koskaan se jossakin vaiheessa vaivasi silloin ihan pikkupoikavaiheessa, mutta ei mulla ole mitään tarvetta selvittää, kuka on minun isä ja mistä kotoisin, koska se minun isä asiat on tullut hoidetuksi ukin ja enojen kautta. Ruopsa, marraskuu 1956. Jumalan terve, rakas äitini. Äiti, kuulepa, ota kaikki laskut ylös, mitä sinä olet ollut sairaalassa ja lääkärin vastaanotolla. Viime pyhänä oli pyhäkoulu ja minä olin siellä. Ukki on hyvin jaksanut lähteä porometsään. Tänä aamuna hän meni hevosella Ketolaan. Ukki on ostanut pajureen. Äiti, tiedätkö sinä minun talvitakkia? Tyyne ja Kyllikki ovat pesseet lehmät oikein puhtaaksi. Ukki ja Matti ovat tappaneet Tanelin. Se painoi yli 100 kiloa. Sydämelliset Jumalan rauhan terveiset opettajalta, ynnä Ruopsanperä ja koko Soppelan osuuskunta. Jumalan rauhaa, Kari. Muistatko sä sitä, kun Helvi tuli takaisin tänne sitten sairaalasta? En tarkalleen muista. Siis sillä lailla muista, että se oli kauhean mukava tilanne. Äiti oli parantunut ja oli iloinen ja siitä alkoi tavallaan niin kuin uusi tilanne, joka oli paljon positiivisempi tilanne kuin pitkään aikaan siihen mennessä. Mutta sitten taas lähti niin purkaantumaan kuin kondensaattori. Vähitellen energia häipyi. Elämäenergia. Siis mä oon kuullut sulta, että
Helvillä oli syfilis. No sekin on ollut, joo. Oliko se tähän aikaan? Oi, ei muista. Niin, minä olen itse asiassa kuullut sen jälkeenpäin sen. En minä ole sitä tajunnut missään vaiheessa, mitä perintävää se on. Että kyllä, kaikki. No siis kaikkia asioita loppujen en tällä hetkellä muistanut. Ei ollut edes tuolla ATK:lla tuota asiaa. Nyt kyllä muistan, että näin on asiat. Että ehkä sitä ei haluakaan muistaa kaikkia asioita. Siis minäkin. Oulu, joulukuu 1956. Hyvä Kari. Olen kovasti virkistynyt täällä. Oli se hyvä, että lähdin. Älkää hävittäkö niitä lehmiä kaikkia, ainakaan vielä. Koti on niin tyhjä, ellei siellä ole elukoita. Niin, kai sinun ja minun täytyy hakeutua jonnekin muualle. Sinähän et tietysti haluaisi, kun olet tottunut olemaan siellä, ja olethan sinä niin pienikin. Toivottavasti minä tulen terveeksi ja voimme taas jatkaa elämämme jotenkin. Eihän sinun pientä päätäsi saisi vaivata vielä näin suurilla asioilla. Eihän. Oletko vihainen? Älä ole. Älä sinä toisille lapsille kerro, että olen jossakin kummassa paikassa. Ethän. Sanot vain terveiset ja sillä hyvä. Niinhän. Taidankin jo lopettaa. Opettajalle paljon terveisiä. Kirjoita, jos saat postirahaa. Sydämellisin terveisin äiti. Se on niin kuin taakse jäänyttä elämää. Ei enää mitään voi kuin opiksi tuleville. Ja muistutukseksi, että meille kelle tahansa voi sattua mitä tahansa. Että haluan tässä yhteydessä korostaa semmoista asiaa, että se joilla on onnea, tuuria, muistaisivat kiittää välillä. Onne voi kääntyä. Se on niin kuin esimerkiksi minua opettanut tämä Heimolan perheen tarina. Sitä tarkoitat nyt varmaan enemmän näitä Muitakin kuin Helviä. Heikkiä, Pekkaa, Leaa, Lautiaisen Erkkiä, osittain Topia. Itsemurhia on ollut, nuorten miesten itsemurhia 2 kappaletta meidän tässä. Minun serkuista 2. Minua nuorempaa poikaa on ottanut itseltään hengen. Sitten minun serkkutyttö on 1 epäselvissä tilanteissa ottanut hengen itseltään. En tiedä ihan tarkalleen miten on. 1 serkuista on surmattu, niin sanotusti tapettu tanssitilanteessa. Ja tappohan on aina, se ei ole yksistään puhas vahinko, vaan siinä täytyy olla vikaa sysissä ja sepissä. Ja sitten tätä mielen romahtamista on niin kuin
1972, Tampere. Hei äiti. Niin, Lea on kuollut. Tuntuu käsittämättömältä, miksi juuri näin piti käydä. Kyllä Eeron perheessä on murhetta. Sanotaan, että Herra rakastaa niitä, joita hän koettelee. Tuntuu jotenkin hirveältä, miksi juuri Eeron perhettä näin pitää vastustaa. Mies, joka on rakentanut ja raatanut, tehnyt monen miehen työt, on varmasti menettänyt uskonsa elämään. Tämäkö on kaiken palkka? Terveys on mennyt, tuntee epäonnistuneensa isänä, huoli perheestä, koska ei jaksa eikä pysty enää siihen, mihin aikaisemmin. Eero kirjoitti itselleen kuolemasta meille. Halusin kirjoittaa muutaman lohduttavan sanan, mutta en saanut sanotuksi mitään. Terveisin, Kari. Sanotaanko, että se arvomaailma, mikä oli esimerkiksi tässä Heimolan perheessä, niin siinä ehdotonta rehellisyyttä pidettiin niin kuin tärkeänä, että eikä saanut kerjätä eikä pyytää apua, jos ei sitä. Tällä tarkoittaa sitä, että ei saanut tunnustaa, niin kuin, että jos huonosti meni, niin sitä ei saanut tunnustaa. Jos ei itse pystynyt parempaan, niin se piti riittää. Ja tällekin päivälle samat asiat, eli ennakkoluulot. Kun ihmiset jää ennakkoluulojensa kanssa temuamaan, niin ne johtaa sitten arvaamattomiin seurauksiin, niin kuin tänäkin päivänä. Siis tarkoitatko sä Pekkaa vai? Pekkaa tarkoitan kyllä siinä, että Pekka on yksi uhri. Huonon talouden ja aika pitkälti tietenkin omienkin huonojen elämäntapojen suhteen. Että jos alkoholi on, naisasiat menee huonosti, niin siinähän rupeaa järkkymään oma minuuskin. Ja sillä lailla. Niin se etenee. Ja sitten kun on ehdoton maailmankuva, että minä olen tullut sille rajalle, minä en saa anteeksi. Minä en pysty kääntymään täältä. Minun on tehtävä se, mikä on vain tehtävissä. Ottaa itseltä henki, niin minä säästän nuo muut vielä pahemmalta. Pekalla oli vielä näiden lisäksi, että hänellä oli selkä jumiutunut. Ja se oli kipiä niin, että pystynyt päiväkausiin tekemään töitä muuta kuin särkylääkkeiden avulla. Ja lääkärit oli antanut semmoisen ennusteen, että jos se operoidaan, niin siitä tulee ainakin puoliksi jäykkä. No semmoiselle miehelle kuin Pekka, joka on poromies, jonka koko elämä on yhtä ruumiin liikettä ja sen saumatonta toimimista, niin se oli yhtä kuin tappotuomio, että sillä lailla.
Pekka oli Kyllikin ja Eeron ainoa poika. Eero oli isäni eno, joka oli kantanut hänet Heimolaan kirkolta. Pekan kuolema herätti henkiin muut nuorena kuolleet suvussamme. Lea, Pekan sisko, oli kuollut epämääräisissä olosuhteissa vuonna 1972. Hän oli vain 19-vuotias. Lean kuolema heitti suuren varjon Eeron perheeseen. Eero haki tyttärensä ruumisarkussa Tukholmasta ja kuoli pian itse sen jälkeen aivoverenvuotoon. Kyllikistä tuli leski vuonna 1975 4 lapsensa kanssa. Pekan kuolema lähensi perheitämme ja vietimme juhannuksen yhdessä Ruopsassa. Kuka muu haluaa valkoviiniä? Furi, pari, far. Mulla on sitten vähän, hän ottanut tänä keväänä. Totta se sillä, kun en ole niin liikkunut ja pyöräillyt kuin en. Ja ainakin ton viiniä. No tuossa. No niin. No niin. Juhannuksen, hyvää juhannusta. Juhannuksen. Joo. No niin. No. Kyllä se. Menehän ukki. No niin. Aha, joo. So, yes. Showtime! So this is the place I am. No niin. Sirpa, showtime! This is good. Äiti katsoi tänään onnenpyörää, niin mä olin vanhainkodissa Amerikassa, niin siellä mummot hoki koko ajan. We are going to see the wheels of fortune! Se on tää sama onnenpyörä. Illat ja esittää niin kuin jotain niin
On. Kyllä minä vaan lähtisin. Kyllä, Harmi vain, jos jos asuu Helsingissä. Tykkää. Joo. Helvin kanssa oliko reissussa? Tää on oikein hyvä. Very good. Kävelittekö te Joujärvelle asti? Tässä. Kylään. Ja monta kylää käynyt täällä läpi. Kävellen. Aina se on ihanaa. Ne. Helevin kanssa mentiin tuolle mettään. Siellä oli kaatopaikka. Ja siellä oli kaikkia kallemäti, tahnaa, maksatahnaa, siellä oli kinkkupasteja, siellä oli vaikka mitä. Niin Helevi sanoi, että ihanaa, Irene aletaan maistelemaan näitä. Kun ihmiset oli syönyt ne, mutta siellä oli vielä jäljellä vähän. Niin miehän maistui ihana kallemäti tahna. Mä en ikinä nähnytkään semmoisia herkkuja. Niin Helevin kanssa maisteltiin ihana mäkitahnaa ja mitä kaikkea. Ja me syötiin sitä kaatopaikalta niitä. Ne oli tosi hyviä. Kulinaristinen nautinto. Helevi leipoa ja kaikkea tehdä, mutta se oli niin taiteellinen, se oli paljon kiinnostunut niin kuin nuo kotihommat, että tuo seurustelupuoli enemmän. Niin, Helevi on seuraihminen. Niin se mitä turhaa energiaa kuluttaa johonkin kotitöihin, kun muut tekee ne hommat. Ja sitten mä en muista, kun se viimeisiä vuosia asui, mä olin lukiossa silloin itse vielä. Kävin Helevillä tuossa kylässä, kun se oli aika kylmä se talo, tai se kamari, missä Helevi asui silloin. No ihan raskinut pitää oikein. Niin, siellä säännä neulo jotakin. Ruopsa, syyskuu 1975. Terve Helvi. Haluan ilmoittaa sinulle sen tosiasian. Meillä ei ole enää isää. Hän on päässyt tästä murheen maasta iäiseen lepoon. Hänet siunataan seuraavana lauantaina, siis 13. päivä, kello 12 kirkossa. En kuule jaksa enempää. Terveisin Kyllikki ja lapset. Pekka oli semmoinen, ne oliko kintaspari isänsä kanssa silloin, kun isänsä eli. Pekka oli 9 täytti silloin, kun isä kuoli. Se oli kova pala. Tietenkin näille tyttärillekin, mutta että se Pekka muuttui aivan sitten semmoiseksi sulkeutuneeksi. Kaipas varmaan isähän sitten loppuelämän. Pekka sanoi kerran, että hänellä meni jotain sirpaleiksi sisällä. Niin. Mä muistan aina nauro ja valkoiset hampaat ja me leikittiin, mutta sitten jotain se naksahti sen isän kuoleman jälkeen. Pekka muuttui ihan täysin. Sehän niin hoiti niitä suvun poroja tai semmoisia, että joskus tuntui, että se oli rasitekin ne porot. Nyt tuntuu, että se jotenkin vähän niin kuin, siis suoraan sanoen vähän helpottaakin. Se oli jotenkin aina rasite se poro, jotenkin ne porot. Ne on kalliit ne porot. Tuntuu, että se kirous on niissä meidän poromerkkeissä. Niin, tai jotenkin tuntuu, että en mietiä. Kilpa uskoo tämmöiseen. Tai en mietiä, onko se kirottu. Semmoinen tunne vaan on. Näin. Että on kirous. Ja nyt mikä ne porot? Suvussa on kirous. Jotain ikävyyksiä. Niin, en tiedä, onko se sitäkään. Enemmän se on mun mielestä puhumattomuus. Noin. Vaietaan asiat puolelle. Joo, pane tuokin. Te olette olleet kaukana, mutta Pekka on kertonut paljon mulle niistä hommistahan. Ja niistä vaikeuksista, kun me oltiin kahden. Ja nämäkin nekin. Se sanoo. Mutta kun mä menen tuonne Heimolaan, niin mä olen hirveä ahdistus. Ja semmoinen, että siellä on jotain ihmeellistä. Tuossa on meidän kotipaikassa. Pane tuosta. Mua ahdistaa aivan hirveästi. Joo, sinne tämäkin. Tuossako meidän kotipaikassa? Ei, tuossa Heimolassa on jotain minua negatiivista. ahdistaa tuolla meilläkin. Minua ei haista, tuossa on. Niin, mutta minä tunnen sen niin. Sekin on kiva. Ne oli jotenkin. Niin, ja sitten lapsena jotenkin näki niin paljon semmoisia onnettomia ihmisiä. Tai semmoisia justiin semmoisia. Ja sitten kuvitteli, että muunlaista elämää ei olekaan, kuin että on aina vaikeuksia. Niin, just ymmärrät. Mulle Pekka sanoi kerran, että ei hän ilman kuolemaa pelkää, mutta elämän kanssa on vaikea. Niin joo, promiehinä. Niin, kun luonto jotenkin nujertaa. Siis nujertaa loppuun. Pappi sanoi siinä puheessa, että se on luonto on ihana, mutta se on aika armotonkin. Tai siis se on aika armoton. On meillä mukava elämä, on. Mutta
jotenkin sitten tuntuu, että kun miehet on Soppela suku elänyt vain niin miesten kautta, niin miesten kautta se suku niin jatkunut. Ja mietin, että miten meidän perheen kuolla, kun meitä on 3 tyttöä jäljellä, niin onhan Pekalla pojat tietenkin, se jatkuu siitä. Mä ajattelin, että voisiko joskus jatkua naisenkin kautta. No, I don't disagree, but I don't know how. Me lähdettiin hakemaan niitä vauvan vaatteita, riepuja, niin kuin sanottiin, semmoisia sideharsoja, vaippoja, nykyisin sanotaan. Ja minä souvin ja, eikö Erkki souti ja minä pidin perään, niin se oli. Ja se otti aina naukkuja siinä välillä ja päistyi kuin pelikaani siinä mennessä. Ja se oli hyvin pimiä, mutta kuutamo paistui. Ja se loi semmoista aavemaista tunnelmaa. Ja meille sattui semmoinen asia siellä järvellä, ihan oikeasti, että kun se Erkki souti, niin se heitti soutamasta 1-2. Ja rupesi karjuun sillä oli mukaan niin kuin kaveri siinä vieressä, että ole perkele kuka tykkäät. Minä että no mitähän tässä on tapahtunut? Mitä tässä nyt? Minä vähän niin kuin pelkäsinkin siinä. Vaikka minä olin jo semmoinen 15-vuotias torikka. Joo, ja sitten se Erkki taas vähän matkaa souti ja sanoi sitten mulle, että Kari, näitkö näet, että kuka hänen viereen tuli soutamaan? Että en minulle ketään nähnyt. Ja siinä vaiheessa mulla vielä enempi pelotti. Joo, ja Erkki sanoi, että tähän tuli nahkatakkinen mies. Ja se kysyi, että saako soutaa kaverina? Tähän on Könö Eemeli. No joo, ei siinä mitään. Sitten vielä mentiin semmoinen puoli kilometriä, kilometrin verta eteenpäin ja päästiin sinne Inaajan rantaan. Ja sitten Erkki rupesi näkemään pikkuukkoja. Ja se rupesi mesuamaan niiden kanssa ja huitoo airalla niitä, että menkää helvettiin ja niin edelleen. Se meni taaron meillä se reissu, se ei onnistunut. Siitä ei tullut, ne rieput olisi ollut siinä mökissä noin 100 metrin päässä rannasta, mutta ei me päästy sinne asti koskaan. No ja loppua minä en muista se, mihin liekkömpi nukkumaan tänne, mutta Erkki kun heräsi aamulla ja oli järissään ja muuta, niin se kysyi mummolta ja ukilta, että kuulkaa, kun tämmöinen tapahtui, että tuli Könö Eemeli hänen kanssa soutaa, että onko semmoista äijää olemassa. Niin mummo sanoi, vai ukkiko se sanoi, että ei ole, että on ollut semmoinen Könö Eemeli. Että se on kulkenut täällä kalastamassa. Se on Isokylältä pois semmoinen Könö Eemeli. Ja kaiken kukkuraksi se kyseinen Könö Eemeli on minun vaimon Tarjan ukki. Onko meillä ahalla? Eikö se Irene tullutkaan? Ei. Saa nähdä, kuka tässäkin sitten on asunut. Pekkaahan minä aina toivon, mutta kun se oli se hälläkin niin monessa paikassa se olin paikka. Aina tuota pitkää väliä. Piti porojen takia kulkea täällä. Ja Sarilla oli työpaikka Nuorkamissa. Totta se väsy elämään, kun ei löytänyt sitä pysyvää sijaa. Ei täälläkään porohomma enää, kun se on vain harrastus. Niillä on hyvät työpaikat ja
ottavat sitten loman, kun on erotukset ja muuta. Siinä on Mikon Lapinjoki jää. Siihen se oli Pekka kantanut puitakin, että minun ei tarvitse tuolta hakia. En ole kulkenut sitten jälkeenkaan. Äiti, ottaakohan Sari nää Pekan Paula? Niin ei tiedä koskea. Ja nää on henkilöt. Soppelan suvun miehet on jotenkin niin itsetuhoisia kaikki. Se oli nuokki puut haalannut. Silloin kun minä viimeksi kävin, niin se sanoi, että älä lähde lavolta hakemaan, että hän on tuonut sulle puita kantanut. Ja siitä sä voit lämmittää niin kauan kuin mennään ihmistä. Äiti! Olisinhan minä täällä kulkenut lämmittämässä yhden, kun ei jalka mennyt. Äiti, eikö meillä yhtenä kesänä ollut tuolla aitan takana sikaa? Muistatko? Sitten se sika karkasi ja me juostiin pitkin Kyrjäsen perässä. Tuolla takana oli semmoinen sikala. Oliko meillä lampaitakin? On ollut lampaitakin, muistaakseni. Ja hevonen. Kaikki auki? Joo, että täällä on niin ummehtunut harjoittaa. Tuossa se nukkui tuossa sängyssä kamarissa, kun minä tulin tänne silloin viimeksi. Ja sitten minä lämmitin tuon piirretuon uunin. Ja se kävi porot ruokkimassa. Niin se kysyi, että kauanko sulla vielä menee. Minä, että ei tässä mene enää kauan. Se haki oivan kyyttiin ja lähti. Torstai 3. Oli se 3. Keskiviikko. Minkälaista se olisiko täällä edes oikein vanhaksi kaikki? Tiedon portaat. Uusi tieto, missä ne toivat, tuolla ne missä ne toiset. Niissä olisi paljon tietoa noissa, kun pänttäisi päähän. Ja tässä isä piti hevosen valjaita aina, kun tuli sisälle. Tähän rajautti. Ei. Jossakin oli aina valjaat. Sisällä hevosen valjaat. Jossakin ne piti olla, kun... Mä muistan, että ne olisi ollut tässä nurkassa. Ei. Tässä oli ainakin keinutuoli. Mä muistan. Ei ne ollut peräseinällä. Ne oli paremmin tuolla valjaita. Kun mulla olisi terve jalka, minä pesisin kaikki nuo matot rannassa, mutta kun minä en pysty. Joo. Me lähdetään Jyvälän kumpuun, meillä vaihtelee vaatteita ja tai siis pakkaamaan. Ja...
Ehditkö tulla? Sä joudut kuitenkin Sirpan hakemaan Pöyliöstä. Niin jos sä tulisit sitten, niin kuin sovittiin 6:15, viemään mut junalle. Okei. Kiva. No niin, moi. Äiti! Irene hakee minut 6:15. Lähde etelään. Kato, kun olin niin murheissani vuosi sitten, kun se Pekka meni. Niin. Olen minä nytkin murheissa, mutta eri tavalla. Niin. Että mutta ei Sirpa nythän Sirpan sydän oli rikki, kun se tuli Rovaniemelle. Siellä varmaan tiedät sen tapauksen. Siis niin sanotusti sydän... Niin, kato, kun se mies oli jättänyt sen sinne. Sydän surusta rikki. Niin. Joo. Mutta se oli, mä näin, että Sirpasta, että nyt on tosi vakavaa. Tai nyt on, kun Sirpalla niin oli kuollut, sillä oli kuollut niin elämäilo. Tai semmoinen, ei sillä ollut mitään. Niin kuin, ja sen takia minä niin hätäännynkin kauheasti. Mutta se oli ovella, kun minä soitin sunnuntaina vielä sitä lenkille, niin että hän paistaa lättyjä. No miehän tietenkin ajatteli, että kaikki on hyvin. Kyllä minä koen kuoleman, että se on pääsääntöisesti vapauttava hetki suurelle osalle ihmisistä. Se on myös vapauttava hetki niille, jotka itse riistävät hengen itseltään. Laajemmin ottaen kuoleman minä koen, niin kuin pappi sanoo sen, että hän on siirtynyt ajasta ikuisuuteen. Olotilassa, jossa ei lasketa aikaa. Millään suureilla ei ole sillä tavalla muotoa, kokoa, suuntaa tai määrää. Ei siellä lasketa aikaa, ei mitään. Se on sitä vapautta, todellista, täydellistä vapautta.
Semmoista elämä on kuule. Se on retki, joka sitten päättyy ajasta ikuisuuteen. Niin se on.